Oikein paljon tervetuloa jälleen taas pitkästä aikaa uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Se on sikäli hyvä tehdä juuri tänään futisuutisvideo, nimittäin tänäänhän jatkuu Mestariliigan välierät. Pelataan Manchester City vastaan Real Madrid ja huomenna AC Milan rökittää Inter Milanin, eikö niin? Ainakin näin mä toivon. Tänään me tullaan puhumaan Messi ja Neymarin tulevaisuudesta PSG:n kanssa ja minkä takia PSG vihaa tällä hetkellä tätä kaksikkoa. Puhutaan lisäksi Randall Kolomuanista, mistäs muusta Zlatan Ibrahimovicista ja Eden Hazardin mahdollisesta uran päätöksestä, joten hyvin mielenkiintoinen futisuutisvideo on jälleen kerran käsillä ja aloitetaan nyt vaikka sillä Eden Hazardilla, eli kyseessä on 32-vuotias belgialainen laitahyökkääjä, joka on kyllä jäänyt täysin statistirooliin viimeisten kausien aikana Real Madridissa. Pelaaja, joka siirtyi muistaakseni kesällä 2019 huimalla 115 miljoonan euron hintalapulla Chelseastä Real Madridiin ja ei kyllä missään vaiheessa ole, ei sitten pätkääkään vakuuttanut, eli ensimmäiset pari kautta meni loukkaantumisten takia ja nyt sitten Carlo Ancelotti ei ole oikeastaan minkään näköistä käyttöä nähnyt tälle belgialaiselle ex-tähdelle, eli tosiaan aikoinaan parhaina Chelsea-vuosinaan Hazard oli yksi maailman parhaista pelaajista, mutta tällä hetkellä homma on näyttänyt jo pitkään hyvin nihkeältä. Hazard on ollut käytännössä koko kauden pelikunnossa, mutta ei kuitenkaan ole. On saanut ihan tommosia pieniä jämäminuutteja, ja se tarkoittaakin sitä, että Real Madridhan haluaa koko ajan päästä Hazardista eroon, mutta Hazardilla on hieman toisenlaisia suunnitelmia. Täytyy muistaa, että Hazardhan tienaa Real Madridissa kaikista pelaajista parhaiten, eli Hazardin sopimus päättyy kesällä 2024, eli vasta ensi kauden jälkeen, ja Hazard haluaisi sen koko loppusopimuksen Real Madridissa pelata, vaikka ei pääsisikään kentälle, eli Hazard on perheensä kanssa ihastunut Madridin kaupunkiin sen verran, että haluaa jäädä asumaan sinne myös peliuran jälkeen, ja näinpä Hazard tällä hetkellä suunnittelee sellaista vaihtoehtoa, että pelaa vielä ensi kauden Realissa, tai pelaa, eli istuu vaihtopenkillä, tienaa siinä aika sievoisan summan, ja sitten ensi kauden jälkeen lopettaa koko peliuransa. Hazardhan lopetti jo MM-kisojen jälkeen oman maajoukkueuransa, joten taas aika loogista jatkumoa myös sille päätökselle. Itse on surullista nähdä, kuinka näinkin hyvä pelaaja on vajonnut tavallaan niin kuin mitättömäksi viimeisten kausien aikana. Olisi hieno nähdä vielä Hazard jossain seurassa, missä hän todella saisi tavallaan vielä jonkinnäköistä mahdollisuutta, mutta veikkaan, että näin ei tule missään kohtaa tapahtumaan. Hypätään seuraavaan uutiseen ja seuraavaksi puhutaan toisesta pelaajasta, itse asiassa tällä hetkellä tätä seuraa edustavasta Zlatan Ibrahimovicista. Ja siinä on pelaaja, jonka lopettamisesta meidän olisi pitänyt puhua oikeastaan viimeiset 10 vuotta. Eli Ibrahan on jo 41-vuotias ja näin ollen varsinkin hyökkäyspään pelaajaksi äärimmäisen vanha pelaamaan jalkapalloa, mutta edelleen jalka nousee. Toki tämä kausi on ollut hyvin suuri pettymys Ibrahimovicille, ihan senkin suhteen, että hän käväsi tuossa vuosi sitten polvileikkauksessa ja palasi pelikentille helmikuussa. Ehti pelata muistaakseni vain 4 ottelua, jonka jälkeen takareisi jotenkin. Mä en tiedä, takareiteen tuli joku vamma ja näin ollen Ibra ei todennäköisesti pääse pelaamaan koko loppukautena enää peliäkään. Voi silti olla, että menestystä tältä kaudelta tulee, nimittäin tosiaan AC Milan on edelleen kiinni Mestariliigassa. Ja periaatteessa olisi jopa mahdollista, että AC Milan koko pystin voittaisi. Ja se on oikeastaan se seura, mitä mä itse tällä hetkellä toivon, että tulee sen voittamaan. Saa nähdä, mutta se on mahdollista. Niin,
piti sanoa Ibrasta sen verta, että tällä hetkellä näyttää siltä, että vaikka tuossa vielä kuukausi sitten puhuin siitä, kuinka Ibra todennäköisesti tulee allekirjoittamaan jälleen kerran vuoden jatkosopimukseen, niin nyt näyttääkin siltä, että Ibra tulee siirtymään Serie A:ssa seurasta toiseen, eli Ibra tulee siirtymään viime kaudella tai viime kesänä sarjaan nousseeseen AC Monzaan, joka on pelannut hienon kauden. AC Monzaan omistaa Silvio Berlusconi, joka on siis Ibran hyvä ystävä, ja näin ollen Ibra on juurikin tämän AC Monzaan kanssa keskustellut tällaisesta mahdollisesta siirrosta. AC Monzassa Ibra mahdollisesti pelaisi 1 tai 2 kautta, saisi enemmän peliaikaa mitä AC Milanissa, ja näin ollen tämä siirto voisi olla monen osapuolen kannalta ihan järkevää. Hypätään päivän 3. uutiseen, ja nyt me puhutaan hieman 24-vuotiaasta ranskalaisesta Randal Colomouanista, ja vähän semmoset kylmät väreet aina tulee, kun tämän kyseisen pelaajan mainitsee, eli mieleen painuu vaan tuo, tai mieleen on painunut tuo Ranskan ja Argentiinan välisen MM-finaaliottelun viimeiset sekunnit, jolloin Colomouani pääsi täysin läpiajoon, mutta onneksi Emi Martinez sen lopulta torjui. Joka tapauksessa Randal Colomouanin tulevaisuudesta ollaan tässä, no oikeastaan niiden MM-kisojen jälkeen keskusteltu aika paljon. Näyttää siltä, että isot kalat, suuret seurat ovat hänen kintereillä. Eikä se mikään ihmekään ole. Tällä kaudella muistaakseni kaikki kilpailut mukaan lukien Colomouani iskenyt huimat 21 maalia ja oliko 15 vai 16 syöttöä, eli hyvin monipuolinen hyökkääjä, tekee maaleja, tekee syöttöjä ja hyvin tehokas ollut tällä kaudella. Ja sehän on selvää, että Bayern München, Saksan suurin seura, on tottunut nappaamaan hieman pienemmiltä seuroilta niitä isoimpia tähtiä, ja niin saattaa käydä myöskin nytkin, eli Bayern München menetti Robert Lewandowskin viime kesänä, kun hän siirtyi FC Barcelonaan, ja siitä saakka Bayern on hieman hakenut uutta kärkihyökkääjää. Se ei saanut sitä viime kesänä, mutta se tulee aivan varmasti sen saamaan tänä kesänä. Me ollaan puhuttu Harry Kaneista, me ollaan puhuttu Victor Osimhenista, ja tällä hetkellä näyttää, että molemmat näistä ovat tai tulisivat Bayernille yksinkertaisesti liian kalliiksi vaihtoehdoiksi, joten tällä hetkellä Randal Colomouani näyttää siltä, että se voisi olla semmoinen sopusuhtainen hinta, vaikka varmasti Colomouanistakin täytyy aika paljon pätäkkää maksaa. Eli tällä hetkellä Bayern valmistelee noin 60 miljoonan euron tarjousta tästä ranskalaisesta. Ja se on ehkä semmoinen enemmänkin keskustelujen avaus kuin varsinainen tarjous, nimittäin Eintracht Frankfurt, eli seura, jota Colomouani tällä hetkellä edustaa, vaatii hänestä vähintään 120 miljoonaa euroa. Tämä 120 miljoonaa euroa on taas vähän tämmönen hinta, että mä en oikeesti usko, että yksikään seura tällä hetkellä ihan niin paljon maksaisi Colomouanista, mutta musta tuntuu, että kyseessä on ehkä enemmänkin se, että jos Chelsea maksaa Mudrykistä melkein 100 milliä ja sitä rataa, niin tänä päivänä sä pystyt kyllä huijaamaan seuroilta vähän enemmän rahaa, mitä pitäisi, eli tästä 120 miljoonaa en usko todellakaan, että Bayern menee 100 miljoonaankaan. Mä veikkaan, että se semmoiset 80 miljoonaa on ehkä se viimeinen tarjous, mitä Bayern suostuu heittämään, ja sit katsotaan, että heitetään tavallaan pallo Frankfurtille ja katsotaan, että mitä käy, mutta näin, tämmönen uutinen Colomouanista, ja nyt hypätään PSG:n leiriin ja käsittelyssä Messi ja Neymar, eli hyvin, hyvin tutut päätähdet näistä mun futis-uutisvideoista. Molemmat ovat tällä hetkellä vahvasti lähtökuopissa, eli tällä hetkellä näyttää hieman siltä, että PSG toden totta vihaa tätä kaksikkoa. Syynä ei ole se, tai no mä en tiedä mikä siinä syynä oikein on, ehkä syynä on se, että PSG ei ole sitä mestariliigaa onnistunut voittamaan lukuun ottamatta niistä panostuksista, mitä PSG-pelaajiin on tehnyt, eli Messihän lähti, se oli ei viime PSG
äskeinen peli, vaan sitä edeltävä peli. Messi lähti heti pelin jälkeen Saudi-Arabiaa hoitamaan hieman työtehtäviään ja Messillä ei ollut tähän lupaa ja Messi hyllytettiin 2 viikoksi PSG-leiristä. Messi sai paljon puuauksia ja törkykommentteja PSG-faneilta, mutta kyllä tämä Neymarin tilanne meni entistä pahemmaksi, nimittäin viime viikon keskiviikkona, melkein tasan viikko sitten, kiukkuset PSG-fanit tuli Neymarin kotiovelle ja yritti saada viesti oli selkeä, että Neymarin pitää lähteä Pariisista. Nämä on tällaisia tekoja, mitkä menee aivan yli. PSG on ilmoittanut, että he eivät tue missään nimessä näitä faneja, mutta musta jotenkin tuntuu, että salaa PSG on tyytyväinen faneilleen, koska he tietävät, että PSG:n hankintapolitiikka tulee muuttumaan. PSG yrittää päästää kallispalkkaisista pelaajista eroon ja rakentaa tiimiä uusille nuorille lupauksille ja tulevaisuuden tähdille, mielellään ranskalaisille. Eli PSG pyrkii rakentamaan aivan erilaista joukkuetta, mitä heillä tällä hetkellä on. Se on varmaan ihan järkevää, koska tämä nykymeininki ei toimi, mutta tämä, että tavallaan nämä huippupelaajat nyt savustetaan ulos, niin sekään ei kuulosta kauhean järkevältä. Neymarilla on ottajia muualla, se on sanomattakin selvää, eli Neymar ilmoitti tuossa jokunen kuukausi sitten, että haluaa lopettaa uransa PSG:ssä, eli pelata vielä joitakin kausia ja sitten peliura selvä, mutta nyt näiden fanien tavallaan reaktion myötä Neymar on sitä mieltä, että hän ehdottomasti haluaa lähteä, hän ei koe enää kuuluvansa PSG:hen, joten Valioliiga näyttää tällä hetkellä todennäköisemmältä kohteelta. Myös Saudi-Arabiasta tulee valtavan rahakkaita tarjouksia, mutta Neymaria ei kiinnosta se, vaan haluaa jatkaa huipulla, mikä on hemmetin hyvä, koska näin se kuuluu tehdä. Valioliigassa Manchester United on se seura, joka tavallaan on eniten Neymarin kinterellä tästä. Mä keskustelin jo tuossa jokunen viikko sitten. Ennen Neymarista on ollut myös Chelsea, Manchester City, Newcastle ja monet huippuseurat, mutta tällä hetkellä Manu on the seura. Ja Neymaria itseään kiinnostaa Valioliigassa pelaaminen, joten se voisi todellakin olla fiksu ja järkevä siirto hänen uransa kannalta tähän pisteeseen. No sit taas, jos puhutaan Messistä, niin ottajia totta kai myöskin löytyy se Barcelona todennäköisimpänä kohteena. Ei tiedetä vielä, että saako Barça raha-asioita siihen kuntoon, että tämmöinen siirto voisi toteutua, mutta joka tapauksessa Messi pyysi PSG:ltä anteeksi ihan julkisesti tätä tavallaan omaa lomaa, mitä hän tuolla Saudi-Arabiassa otti, ja näin ollen Messi on nyt päässyt tavallaan harjoituksiin, eli sanotaanko, että tuossa viime viikolla näytti vielä siltä, että PSG ja Messin tiet eroo hyvin riitaisissa merkeissä. Näytti siltä, että Messi ei tule enää peliäkään pelaamaan Pariisissa, mutta nyt näyttää siltä, että molemmat osapuolet ovat hieman valmiita lepyttelemään toisiaan ja olemaan silleen, että ok, sä tuut joka tapauksessa lähtee meiltä kesällä. Nyt pidetään jonkinnäköinen niin kuin hyvä puuki päällä tässä viimeisten viikkojen aikana, mitä tässä kaudessa vielä on jäljellä. Joka tapauksessa on selvää, että PSG haluaa, että tämä kaksikko lähtee. On selvää, että PSG vihaa tätä kaksikkoa, joten saa nähdä, minne he lähtevät. Se olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että meni samaan seuraan, esimerkiksi Barsaan. Mutta se näyttää, en usko, että molemmat tulee, mutta saa nähdä. Mitä piditte tästä futisuutisvideosta, voitte kommentteihin kommentoida. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata, nyt se on mun puolesta. Moi!